Ja tänään esitellään teille tällä viikolla valmistunut paritalokiinteistö Paimion saaren alueelta. Lähdetäänpä kurkkaamaan asuntoa numero 1. Tervetuloa! Kiinteistöstä rakennetaan kaupungin vuokratontille, joka on myöskin mahdollista lunastaa. Huoneistossa on 3 makuuhuonetta ja kokonaispinta-ala 117 neliötä. Niin kuin huomaa, todella paljon avaraa pintaa, lasipintaa ja kaikki on täysin uutta. Kiinteistö sijaitsee päättyvän tien päässä ja kummallakin huoneistolle löytyy omat autokatokset ja isot varastot. Kiitos kun katsoit videon. Minä olen Akta kiinteistövälityksestä Johan Pulkkinen. Tervetuloa näytölle eli näytölle.